No eipä siitä puhuta hirveästi ollenkaan. Et en mä ainakaan kuullut tässä mun lukiouran aikana ollenkaan siitä mitä puhuttava nyt. Kai siitä voisi puhua enemmän. Mm, ei, niinku kouluis mitä seksis puhutaan, niin on niinku sellainen perus, että miten harrastetaan seksiä ja miten siitä voi suojautua, mut en mä kyllä ainakaan huomannut, että sit niinku seksuaalista väkivaltaa otetaan niinkään esille. Tosi harvoin, aivan liian vähän mielestä ainakin. Mun mielestä siihen on hyvä perehdyttää niinku kaikkiin muihinkin seksuaalisuuteen liittyviin asioihin, mutta se on vähän enemmän semmoinen aihe, mistä ei hirveästi puhuta yleensä. No, en oo itse ainakaan kuullut koulussa puhutaan tollaista hirveästä väkivallasta. Sitä saa sit vaan kuulla niinku muualta ja oppii noita asioita. Voi, se on poikikin olla. Mut se on niinku mun mielestä, niinku osan mielestä, aika epätodennäköistä, että sitä ei muka tapahdu ikinä. Mutta kai, että sitäkin tapahtuu.